Siinä uskossa, että rosvon tavoittamiseen kuluisi paljon aikaa ja että taistelusta voitteena selviytyminen olisi kyseenalaista, Abdul Mourak suhtautui myönteisesti alkuperäisten suunnitelmiensa hylkäämiseen. Hän käski miestensä leiriytyä tähän paikkaan, josta he lähtisivät huomenna kotimatkalle. Myöhään iltapäivällä leiriin kantautui lännestä päin voimakas ääni, joka useita kertoja toisti yhden ainoan sanan. Lady, lady, lady. Varovaiset abessinialaiset lähtivät Abdul Mourakin käskystä hiipimään viidakon läpi huutajan luo. Puoli tuntia myöhemmin he palasivat raahaten Mugambia mukanaan. Ensimmäinen henkilö, johon ison mustan silmät osuivat, kun hänet tuupattiin abessinialaisen upseerin kuulusteltavaksi, oli herra Jules Freakout, vanan ranskalainen vieras, jonka hän oli viimeksi nähnyt menevän Ahmedchekin leiriin niin rohkeasti, että miehen täytyi tuntea rosvot ja olla niiden ystävä. Mugambi tajusi, että ranskalainen oli jollakin tavoin syyllinen vanan taloa kohdanneeseen tuhoon. Koska valkoinen mies ilmeisesti ei tuntenut häntä enää, hän ei kertonut, mistä tuli. Vakuuttaen olevansa vain metsästäjä etelänpuoleisesta heimosta, Mugambi pyysi, että hänen sallittaisiin mennä tiensä. Mutta Abdul Mourak, joka ihaili soturin komeata ruumiin rakennetta, päätti viedä tämän mukaansa Addis Abebaan lahjana Menelekille. Hetken kuluttua Mugambi ja Wepe vietiin vartioituna pois, ja vasta nyt belgialainen huomasi, että häntä pidettiinkin vankina eikä vieraana. Hänen vastalauseensa tällaisesta kohtelusta olivat turhia. Sotilainen piiskuri iski häntä vasten suuta ja uhkasi ampua hänet, ellei hän ollut hiljaa. Mugambi suhtautui asiaan paljon rauhallisemmin, sillä hän oli varma siitä, että hän matkan varrella saisi monta tilaisuutta livahtaa valppailta vartioltaan ja paeta. Tässä mielessä hän antoi itsestään hyvän kuvan, kysyi abessinialaisilta tietoja heidän keisaristaan ja maastaan, osoittain alati kasvavaa halua lähteä Addis Abebaan nauttimaan kaikesta siitä hyvästä, mitä sillä kerrottiin olevan. Sillä tavoin hän tuuditti heidän epäluulonsa, ja päivä päivältä häntä vartioitiin vähemmän tarkasti. Vangit pidettiin aina yhdessä. Mugambi yritti urkkia, mitä Viipö tiesi Tartsanista ja taloon kohdistuneesta ryöstöretkestä samoin kuin Lady Greystockin kohtalosta. Mutta koska hän ei voinut kysyä näitä asioita suoraan paljastamatta henkilöllisyyttään Viipörille, ja koska tämä piti yhtä tärkeänä salata ulkopuolisilta omaa osuuttansa Tartsanin kodin ja onnen tuhoamiseen, Mugambi ei saanut selville mitään. Ei ainakaan urkkimalla. Mutta sitten hän sattumalta sai tietonsa sangen hämmästyttävän seikan. Painostavassa helteessä joukkosasto leiriytyi varhain iltapäivällä kauniin kirkasvetisen joen törmällä. Joki oli sorapohjainen eikä krokotiileista, jotka mustien maanosassa monin paikoin estävät huolettoman uinnin, näkynyt jälkeäkään. Abessinialaiset käyttivät tilaisuutta hyväkseen ja menivät pesulle, joka kauan lykättynä oli tuiki tarpeellinen. Kun Viipö oli saanut luvan mennä Mugambin kanssa veteen ja riisui vaatteensa, musta pani merkille, että toinen irrotti jotakin vyötäröltään, minkä sitten riisui paitansa mukana ollen ylen varovainen, ettei se missään vaiheessa näkyisi. Mugambi kiinnitti huomionsa juuri tuohon varovaisuuteen ja hänen mielessään heräsi luonnollinen uteliaisuus. Sattuipa sitten niin, että belgialainen hermostuksissaan pudotti kätketyn esineen. Mugambi näki sen putoavan maahan, jolloin osa sen sisällöstä valui nurmelle. Mugambi oli käynyt Lontoossa Tartsanin kanssa. Hän ei ollut mikään yksinkertainen villi. Hän oli nähnyt maailman kaupungin ihmisvilinää. Hän oli käynyt museoissa ja katsellut näyteikkunoita. Sitä paitsi hän oli teräväpäinen ja älykäs. Kun oparin välkkyvät jalokivet paljastuivat hänen hämmästyneelle katseelleen, hän tiesi, että ne olivat jalokiviä. Mutta hän näki myös jotakin muuta, joka kiinnosti häntä paljon enemmän kuin arvokkaat kivet. Tuhansia kertoja hän oli nähnyt nahkaisen pussin riippuvan vanan vyöstä, kun apinain Tartsanin leikki- ja seikkailumieli oli houkutellut tämän palaamaan muutamiksi tunniksi poikavuosiensa primitiivisen elämään, metsästämään leijonaa ja leobardia, puhvelia ja muuta suurristaa yhdessä alastomien vasirisotureiden kanssa. Whippe tiesi, että Mugambi oli nähnyt pussin ja kivet. Hän poimi kiireesti arvokkaat jalokivet pussiin, ja Mugambi meni välinpitämättömän näköisenä joelle uimaan.
Seuraavana aamuna Abdul Mourak oli äkäinen ja pahoillaan siitä, että hänen musta vankinsa oli paennut yöllä, ja Viipe oli samasta syystä suorastaan kauhistunut, kunnes hän Vapisevin sormin oli varmistunut siitä, että pussi yhä oli paikallaan hänen paitansa alla ja pullollaan nokareita. 16. luku. Tartsan ja Manganit. Ahmed Sek oli kahden miehen kanssa kartanut kauas etelään katkaisemaan Viipariltä pakotien. Muut olivat yöllä hajantuneet eri suuntiin laajaksi piiriksi, joka nyt kurottiin umpeen. Puolen päivän aikaan Ahmed ja hänen kaksi miestään pysähtyivät lyhyelle tauolle. He istuivat puiden siimeksessä aukean etelän puolessa laidassa. Rosvopäällikkö oli huonolla tuulella. Siinä oli jo kestämistä, että uskoton oli puijannut häntä. Jalokivien menetystä, niiden joita hän oli ahneudessaan himoinut, hän ei enää jaksanut sulattaa. Allah oli varmaan suuttunut häneen. No, nainenhan oli vielä tallella. Hänestä saisi hyvän hinnan pohjoisessa. Sitä paitsi Ahmedilla oli tiedossa aarre, joka oli kätketty poltetun talon raunioiden viereen. Viidakosta aukean toiselta puolelta kuului pieni risahdus, joka kavahdutti Ahmed Chekin. Hän otti kiväärinsä ja poisti varmistimen sekä kehotti miehiään kädenliikkeellään pysymään hiljaa piilossa. Kyyristyneinä puiden ja pensaiden suojaan he odottivat ja tuijottivat aukean yli. Pian lehvät työntyivät syrjään ja pelokkaasti tähyilevät naisen kasvot tulivat näkyviin. Hetkistä myöhemmin ja ilmeisesti siinä uskossa, ettei häntä uhannut välitön vaara, nainen tuli kokonaan näkyviin. Ahmed Sek pidätti henkeään. Hän oli vähällä huudahtaa hämmästyksestä ja kirota. Nainen oli hänen vankinsa, jonka hän oli luullut olevan leirissä varmassa tallessa. Nainen oli ilmeisesti yksin, mutta Ahmed Sek tahtoi varmistautua siitä, ennen kuin ottaisi tämän kiinni. Jane lähti hitaasti ylittämään aukeata. Paettua rosvojen leiristä hän oli kaksi kertaa hädin tuskin pelastunut joutumasta pedon kitaan, ja kerran hän oli melkein törmännyt yhteen arabin kanssa. Vaikkei hänellä ollut paljonkaan toivoa päästä turvaan, hän oli kuitenkin päättänyt ponnistella, kunnes hän onnistuisi tai kunnes kuolema tavoittaisi hänet. Tarkkaillessaan häntä piilostaan, Ahmed Sek pani tyytyväisenä merkille, että Jane käveli suoraan hänen kynsiinsä. Samaan aikaan toinen silmäpari näki kaiken läheisen puun oksilta. Noissa hurjasti kiiluvissa harmaissa silmissä oli häkeltynyt ja huolestunut ilme. Silmien omistajalla oli näet kiusallinen tunne, että hän tunsi ennestään tuolla alhaalla olevan naisen kasvot ja olemuksen. Pensaikosta, josta Jane äsken oli tullut, kuului äkkiä ryskettä, joka sai hänet pysähtymään. Arabit ja puussa olevat käänsivät katseen tiheikköön. Jane teki täyskäännöksen nähdäkseen, mikä uusi vaara uhkasi häntä takapäin, ja samassa iso ihmisapina tuli näkyviin keinuvin askelin. Sen takana tuli toinen ja kolmas apina. Jane ei jäänyt ottamaan selvää, kuinka monta kauheata otusta oli hänen kannoillaan. Hän tukahdutti huudahduksen ja syöksyi toisella puolella olevaan metsään. Samalla kun hän heittäytyi pensaikkoon, Ahmed Sek nousi ja sieppasi hänet kahden kätyrinsä avustamana. Samalla hetkellä alaston ruskea jätti pudottautui maahan aukean oikeassa laidassa kasvavan puun oksilta. Kääntyen hämmästyneiden apinoiden puoleen, hän puhui niille muutamin matalin kurkkuäänin. Jäämättä odottamaan niiden vaikutusta, hän kääntyi ja syöksyi arabeja kohti. Ahmed Sek raahasi Janein hevosensa luo. Hänen miehensä päästivät kiireesti kaikki kolme hevosta liesta. Pyrkiessään irti arabin otteesta, Jane kääntyi ja näki apinamiehen juoksevan häntä kohti. Naisen kasvot säteilivät onnesta. John, luojan kiitos, että tulit ajoissa. Kummastellen Tartsanin kutsua, mutta noudattaen sitä, isot apinat tulivat hänen perässään. Arabit näkivät, että he eivät ennättäisi nousta satulaan ja paeta, ennen kuin pedot ja mies tavoittaisivat heidät. Ahmed Sek tunsi miehen Tartsaniksi, jota kaikki rosvot pelkäsivät, ja hän näki tässä tilaisuuden vapautua ainiaksi apinamiehen taholta uhkaavasta vaarasta. Kehottaen miehiään seuraamaan esimerkkiä, hän kohotti kiväärinsä, tähtäsi hyökkäävään jättiin. Apulaiset eivät viivytelleet, vaan ampuivat melkein yhtä aikaa hänen kanssaan.
Laukausten kajahtaessa apinaen Tartsan sekä kaksi karvaista otusta kellahtivat viidakon ruohoon. Kiväärien pauke sai muut apinat pysähtymään, ihmettelemään. Käyttäen hyväkseen tilapäistä hämminkiä, Ahmed Sek seuralaisinen hyppäsi hevostensa selkään ja karautti pois vieden mukanaan epätoivoisen ja surun murtaman Chainin. He ratsastivat takaisin leiriin, ja Lady Greystock huomasi jälleen olevansa vankina likaisessa pienessä majassa, josta oli luullut päässeensä lopullisesti. Tällä kertaa hänet sidottiin, ja vartioon pantiin kaksi miestä. Miehet, jotka olivat lähteneet Ahmed Sekin kanssa etsimään belgialaista, palasivat tyhjin toimin yksinään tai parittain. Kun he ilmoittautuivat rosvopäällikölle, tämän raivo ja suuttumus yltyi yltymistään, kunnes hän oli niin vaarallisen vihan vimmoissa, ettei kukaan uskaltanut lähestyä häntä. Uhkaillen ja kiroillen Ahmed Sek asteli edestakaisin silkkisessä teltassaan. Mutta hänen pahantuulisuudestaan ei ollut mitään apua. Vipo oli poissa, ja hänen mukanaan välkkyvien ja lokivien aarre, joka oli herättänyt päällikön ahdeuden sekä ajatuksen apulaisensa surmaamisesta. Arabien paettua isot apinat kohdistivat huomionsa kaatuneisiin tovereihinsa. Yksi oli kuollut, mutta toinen sekä iso valkoinen apina hengittivät vielä. Karvaiset otukset kerääntyivät näiden kahden ympärille murrahtaan ja jupisten niille ominaisella tavalla. Tartsan palasi ensin tajuihinsa. Noustuaan istumaan hän katseli ympärilleen. Olkapäässä olevasta haavasta valui verta. Luoti oli pudottanut ja tainuttanut hänet, mutta hän ei suinkaan ollut kuollut. Kun hän nousi hitaasti seisomaan, hänen katseensa etsi paikkaa, missä hän oli viimeksi nähnyt naaraan, joka oli herättänyt hänen villissä rinnassaan kovin outoja tunteita. "Missä naaras on?" hän kysyi. Tarmangani vei sen mukanaan. "Kukas sinä olet? Puhut manganien kieltä." "Olen Tartsan suuri metsästäjä ja taistelijoista paras. Kun minä karjun, koko viidakko vaikenee ja vapisee kauhusta. Olen apinain Tartsan. Olen ollut poissa, mutta nyt olen palannut heimolaisteni pariin." "Hän on Tartsan, tunnen hänet. Hyvä, että hän on tullut takaisin. Nyt saamme paljon riistaa," sanoi yksi vanhoista apinoista. Apinat tulivat lähemmäksi nuuskimaan Tartsania. Hän seisoi aivan hiljaa, hampaat irvissä ja lihakset jännittyneenä toimintaan. Mutta kukaan ei yrittänyt karkottaa häntä. Heti kun apinat olivat tyydyttäneet uteliaisuutensa ja lopettaneet tarkastuksensa, ne kohdistivat huomionsa toiseen elonjääneeseen. Tämä oli vain lievästi haavoittunut, luoti oli hipassut päälakea ja vaivuttanut apinan tainoksiin. Kun se palasi tajuihinsa, sitä ei näkynyt vaivaavan mikään. Apinat kertoivat Tartsanille ollensa samoamassa itäänpäin, kun he olivat osuneet naaraan jäljille ja lähteneet seuraamaan tätä. Nyt he tahtoivat jatkaa keskeytynyttä vaellustaan, mutta Tartsan tahtoi lähteä arabien perään riistääkseen naaraan heiltä. Pitkän kiistelyn jälkeen sovittiin, että tehtäisiin muutaman päivän kestävä metsästysretki itäänpäin. Paluumatkalla lähdettäisiin etsimään arabeja, koska aika ei merkitse apinoille juuri mitään. Tartsan suostui niiden vaatimuksiin, sillä hän oli itse vaipunut yhtä alhaiselle henkiselle tasolle. Toinen syy, joka sai hänet lykkäämään arabien takaa jon tuonnemmaksi, oli haavan tuottama kipu. Oli parempi odottaa, että haava paranisi ennen kuin hän jälleen asettuisi Tarmanganien kiväärien maalitauluksi. Kun Jane siis heitettiin vankimajaan, kädet ja jalat lujasti sidottuina, hänen luonnollinen suojelijansa samoili itäänpäin parinkymmenen karvaisen otuksen kanssa, joiden rinnalla hän kulki yhtä huolettomana kuin hän muutamia kuukausia aikaisemmin oli seurustellut juhlapukuisten aatelismiesten kanssa Lontoon kaikkein hienoimmassa kerhossa. Mutta koko ajan hänellä oli loukkaantuneiden aivojensa alitajunnassa kiusallinen tunne, ettei hänellä ollut mitään asiaa täällä. Että hänen aivan käsittämättömästä syystä pitäisi olla jossakin muualla toisenlaisten olentojen parissa. Hän tunsi myös pakottavaa tarvetta lähteä arabien jäljille pelastamaan naista, joka oli vaikuttanut niin voimakkaasti hänen villiin tunne-elämäänsä. Tosin sana, joka näissä mietteissä tuli hänen mieleensä, oli pikemminkin pyydystää kuin pelastaa. Tartsanille nainen oli vain yksi viidakon monista naaraista, johon hän oli ihastunut ja jota hän tahtoi kumppanikseen.
Saapuessaan aukealle, mistä arabit olivat siepanneet naisen, Tarzan oli ohimenevästi tuntenut saman hienon tuoksun, joka majassa, missä nainen oli ollut vankina, oli herättänyt hänessä haluja, ja tuosta tuoksusta hän tiesi osuneensa olennon jäljille, jonka puoleen hän tunsi yllättävää ja selittämätöntä vetoa. Hänen mieltään askarrutti myös jalokivipussin kohtalo. Hänellä oli siis peräti kaksi syytä mennä rosvojen leiriin. Hän ottaisi haltuunsa sekä kauniit kivet että naaraan. Sitten hän palaisi isojen apinoiden luo uuden elinkumppaninsa sekä helyjensä kanssa. Hän veisi karvaiset toverinsa kauas viidakkoon ihmisten ulottumattomiin ja eläisi siellä elämänsä loppuun asti, metsästellen sekä taistellen eläinten kanssa sillä ainoalla tavalla, josta hänellä oli enää muistikuvia. Tarzan kertoi aikeistaan apinatovereilleen ja yritti taivuttaa niitä lähtemään hänen kanssaan, mutta kaikki muut paitsi Taklat ja Chulk kieltäytyivät. Chulk oli nuori, voimakas ja muita älykkäämpi, sillä oli myös rikkaampi mielikuvitus. Retki miellytti sitä, koska siinä oli voimakas seikkailun maku. Taklatilla oli mukaantulolleen toinen syy. Salainen ja rikollinen kiihoke, joka olisi saanut apinaen Tarzanin käymään Taklatin kimppuun mustasukkaisesta raivosta, jos hän olisi aavistanut, mitä Taklatilla oli mielessään. Taklat ei ollut enää nuori, mutta se oli yhä vaarallinen peto. Voimakas, julma, paljon kokenut, viekas ja ovela. Taklat oli myös tavattoman kookas. Monta kertaa se oli perinnyt voiton nuoremmista ketteristä vastustajista suuren painonsa ansiosta. Taklat oli murjottavien toveriensa joukossa äreä ja juro. Nämä ominaisuudet ovat sangen tavallisia apinain keskuudessa. Lisäksi Taklat vihasi Tarzania, vaikkei tämä tiennyt sitä. Apina pystyi salamaan kaunansa sen takia, että se tunsi yhtä salaperäistä kuin voimakasta pelkoa itseään älykkäämpää olentoa kohtaan. Nämä kaksi apinaa lähtivät siis Tarzanin mukana Ahmetshekin leiriin. Heimon muut apinat suvaitsivat vain tuijottaa heitä hyvästiksi, jatkaakseen sitten niille paljon tärkeämpää ravinnon hakuaan. Tarzanin oli vaikea saada matkatoverinsa keskittymään edessä olevaan tehtävään, sillä apinat eivät osaa toimia pitkäjännitteisesti. On eri asia lähteä pitkälle matkalle, jonka määränpää on tiedossa, ja eri asia, joka käänteessä muistaa, mikä on matkan tarkoitus. Tiellä tapahtuu paljon sellaista, joka vie ajatukset muualle. Alussa Chulk tahtoi rientää eteenpäin kiireen kaupalla, kuin rosvojen leiri olisi ollut tunnin matkan päässä, eikä monen päivän, mutta jo muutaman minuutin kuluttua tielle sattui kaatunut puu, joka veti huomion puoleensa. Sen alta löytyisi varmaan paljon maukasta syötävää. Kun Tarzan kaipasi Chulkia ja lähti etsimään tätä, hän löysi apinan istumasta lahoavan rungon vieressä, jonka alta se kaivoi ahkerasti toukkia ja kovakuoriaisia, jotka muodostavat valtaosan apinan ruokavaliosta. Ellei Tarzan tahtonut tapella, hänen täytyi odottaa, kunnes Chulk oli tyhjentänyt varaston. Hän odotti siis ja huomasi sitten, että Taklat oli poissa. Aikansa etsittyään hän löysi tämän kelpokaverin ihmettelemässä haavoittamansa nakertajan kärsimyksiä. Taklat istui välinpitämättömän näköisenä katselle muualle, kun raajarikkoinen eläin hitaasti ja vaivalloisesti pyrki karkuun. Mutta juuri silloin, kun uhri luuli pelastuneensa, apina ojensi ison kouransa ja laski sen karkurin päälle. Tämä toistui yhä uudestaan, kunnes Taklat lopulta väsyi leikkiin ja lopetti uhrinsa kärsimykset syömällä sen suuhunsa. Tällaiset pienet harmit viivästyttivät Tarzanin matkaa Ahmetshekin leiriin. Mutta apinamies oli kärsivällinen, sillä hänellä oli mielessään suunnitelma, jonka toteuttamiseksi Chulkin ja Taklatin apu olisi tarpeen. Ei ollut kovinkaan helppoa saada apinain ailahtelevaa mieltä pysymään jatkuvasti virittyneenä tehtävän toteuttamiseen. Chulk väsyi pitkällä marssilla, kun lepotuokiot jäivät epäsäännöllisiksi ja lyhyiksi. Se olisi ilomielin luopunut koko seikkailusta, ellei Tarzan olisi jatkuvasti kannustanut sitä houkuttelevilla kuvauksilla Tarmanganien kylässä olevista suurista ruokavarastoista. Apinaksi Taklat osasi yllättävän hyvin keskittyä salaisiin aikeisiinsa, mutta välistä sekin olisi ollut valmis luopunaan yrityksestä, ellei Tarzan olisi kiihottanut sitä jatkamaan.
Viereisellä sivulla on piirretty kuva, jonka alla on teksti. Tartsan, Shulk ja taklat matkalla arabien leiriin. Teksti jatkuu. Oli trooppisen helteinen iltapäivä, kun kaikkien kolmen terävät aistit ilmaisivat heille, että he olivat tulossa arabien leirille. He hiipivät varovasti lähemmäksi pysytellen tiheän kasvillisuuden tuntumassa, mihin he ylentaitavina viidakon salaisuuksien tuntijoina saattoivat helposti piiloutua. Ensimmäisenä kulki komea apinamies. Hänen sileä ruskea ihonsa kiilsi hiestä, jonka kuumassa viidakossa liikkuminen oli puristanut hänestä. Hänen takanaan hiipivät Shulk ja taklat jumalaisen johtajansa kummallisina pörröisinä pilakuina. Äänettömästi he etenivät paaluaitaa ympäröivän aukean laitaan ja kiipesivät ison puun alimmille oksille, mistä näkivät vihollisen leiriin ja mistä oli hyvä seurata vihollisen puuhia. Valkoviittainen mies ratsasti ulos kylän portista. Kuiskaillen Tartsan käski Shulkin ja taklatin jäämään paikoilleen ja lähti itse ketterenä kuin pikkuapina pyrkimään polulle, jota pitkin arabi ratsasti. Hän kiiti nopeasti, mutta aavemaisen äänettömästi puusta puuhun. Arabi ratsasti hitaasti eteenpäin aavistamatta takapäin tulevaa vaaraa. Apinamies suoritti pienen kiertoliikkeen ja lisäsi vauhtiaan. Näin hän saapui polulle kohtaan, jonne ratsastaja ei ollut vielä ennättänyt. Hän pysähtyi lehtevälle oksalle kapean viidakkopolun yläpuolelle. Hänen uhrinsa lähestyi yräillen suurten pohjoisten erämaiden villiä laulua. Ylhäällä puussa Tartsan odotti julmana ja säälimättömänä. Sama mies oli muutamia kuukausia sitten osallistunut Lontoossa ylähuoneen istuntoon arvostettuna ja kunnioitettuna jäsenenä. Arabi ratsasti oksan alitse. Lehdet kahisivat, hevonen korskahti ja pillastui, kun ruskea ihoinen olento pudottautui sen ristiselkään. Voimakkaat käsivarret kiertyivät arabin ympäri ja kiskoivat hänet satulasta maahan. 10 minuuttia myöhemmin Tartsan taas liittyi apinatovereihinsa kantain arabin vaatteita kainalossaan. Hän näytti saaliinsa apinoille ja kertoi matalin kurkkuäänin seikkailunsa vaiheet. Shulk ja taklat hypistelivät vaatteita, nuuskivat niitä, painoivat korvansa niihin ja yrittivät kuunnella. Sitten Tartsan vei apinat viidakon läpi takaisin polulle ja kaikki kolme piiloutuivat odottamaan. Heidän ei tarvinnut odottaa kauan ennen kuin 2 Ahmed-Shekin mustista oli palaamassa leiriin jalkaisin. Heillä oli yllään samanlaiset vaatteet kuin heidän isäntänsä käytti. He nauroivat ja puhelivat keskenään. Seuraavassa silmänräpäyksessä he jo makasivat kuolleena polulla ja 3 surmantuottajaa kumartui heidän ruumiinsa yli. Tartsan riisui heiltä vaatteet, kuten hän oli riisunut ensimmäiseltäkin uhriltaan. Sitten hän palasi Shulkin ja taklatin kanssa aikaisemmin valitsemansa puun parempaan turvaan. Nyt apinamies verhosi karvaiset toverinsa ja itsensä vaatteilla niin, että etäältä näytti siltä kuin 3 valkoviittaista arabia olisi vaiti kyyköttänyt puun oksilla. He jäivät paikoilleen, kunnes tuli pimeä, sillä Tartsan näki koko paaluaidan rajaaman alueen. Hän painoi mieleensä sen majan sijainnin, missä hän oli ensi kerran tuntenut etsimänsä naaraan hajua. Oven edessä oli 2 vartiomiestä. Hänelle selvisi myös, missä Ahmed-Shek majaili. Hän aavisti, että kadonnut kiviä sisältävä pussi luultavasti löytyisi sieltä. Alussa Shulk ja taklat innostuivat kovasti ihmeellisiin asuihinsa. He hypistelivät kangasta, nuuskivat sitä ja katselivat tarkkaavaisesti toisiaan, ollen selvästi tyytyväisiä ylpeitä. Shulk, jolla oli omalaatuista huumorintajua, ojensi pitkän karvaisen käsivarren ja veti taklatin burnuusin huppua tämän silmille. Riisti näin tältä valon. Vanhemmalta, luonteeltaan synkkämieliseltä apinalta puuttui huumorintaju täysin. Vieraat käpälät tavoittivat sitä vain 2 syystä. Ne joko etsivät kirppuja tai ahdistivat vihassa. Tarmanganille haisevan verhon vetäminen silmille ei enteillyt kirppujen hakua. Toinen vaihtoehto oli siis ainoa mahdollinen. Taklatin kimppuun hyökättiin. Shulk oli syyllinen. Murahtain taklat kävi kiinni toisen kurkkuun, ennättämättä edes poistaa villaista huppua, joka haittasi näkyvyyttä. Tartsan meni väliin. Heiluen ja huojuen kovin epävarmalla oksalla kaikki 3 painiskelivat ja ahdistelivat toisiaan, kunnes apinamiehen lopulta onnistui erottaa kimpaantuneet ihmisapinat. Nämä ihmisen villit ja kaukaiset sukulaiset eivät osaa pyytää anteeksi.
koska selittäminenkin on kovin työlästä ja useimmiten tuloksetonta. Tarzan rauhoitti tappelupukarit harhauttamalla niitä ja yllyttämällä niitä pohtimaan yhteisiä lähisuunnitelmia. Tottuneena riitoihin, joissa karvat pöllyävät, mutta verenvuodatus jää vähäiseksi, apinat helposti unohtavat vähäpätöiset yhteenottonsa. Pian Shulk ja Taklat taas kyyköttivät rauhallisesti vierekkään ja odottivat, että pääsisivät Tarzanin mukana Tarmanganjan leiriin. Pimeä oli tullut aikoja sitten, kun Tarzan apina tovereineen laskeutui puussa sijaitsevasta piilopaikastaan maahan ja kiersi paaluaidan viereltä leirin toiselle puolelle. Nostaen viittaansa helmat kainaloon, jotta ne eivät estäisi hänen jalkojensa liikkeitä, Tarzan otti muutaman askeleen vauhtia ja ponkaisi ylös aidalle. Koska hän pelkäsi, että apinat repisivät vaatteensa riekaleiksi, jos ne yrittäisivät samaa temppua, hän oli kehottanut niitä odottamaan alhaalla. Päästyään kunnollisesti paaluaidan päälle, hän irrotti keihänsä ja ojensi sen toisen pään Shulkille. Apina tarttui siihen ja kiipesi nopeasti ylös keihään vartta pitkin, Tarzanin pidellessä lujasti kiinni toisesta päästä, kunnes apina sai otteen aidan syrjästä. Tuossa tuokiossa se kapusi Tarzanin viereen. Taklat autettiin ylös samalla tavalla. Tämän jälkeen kaikki kolme hyppäsivät äänettömästi aitauksen sisäpuolelle. Tarzan meni apinain kanssa ensin sen majan luo, missä Jane oli vankina. Takaseinässä olleen rumasti tukitun reijän kohdalla hän herkillä sieraimillaan yritti varmistua siitä, että hänen etsimänsä naaras oli sisällä. Myös Shulk ja Taklat tahtoivat nuuskia ja työnsivät karvaiset kuononsa ihan lähelle Tarzanin jaloja kasvoja. Kaikki tunsivat vainun majassa olevasta naaraasta, ja se vaikutti jokaiseen kunkin luonteenlaadun sekä ajatusmaailman mukaisesti. Shulk oli välinpitämätön. Naaras kuului Tarzanille. Shulk tahtoi vain päästä käsiksi Tarmanganien ruokiin. Se oli tullut syömään itsensä kylläiseksi tarvitsematta nähdä vaivaa ruoan hankkimisessa. Tarzan oli vakuuttanut sille, että tämä oli oleva sen palkkio, ja siihen se tyytyi. Mutta Taklatin häijyt verestävät silmät kapenivat, kun sen hautoman salaisen suunnitelman toteuttamishetki lähestyi. Retken aikana Taklatin oli tosin ollut vaikea pitää sitä aina mielessään. Monta kertaa suunnitelma oli unohtunut, kunnes Tarzan sattumalta sanalla tai kahdella oli palauttanut sen Taklatin mieleen. Apinalta suoritus oli tällaisenakin kerrassaan mainio. Nyt Taklat nuoleskeli suupieliään, kun se veti henkeä. Sen lerpallaan olevat huulet aiheuttivat iljettävän, maiskuttavan äänen. Varmistuttuaan siitä, että naaras oli majassa, Tarzan lähti apinoineen Ahmetjekin telttaan. Ohi kulkeva arabia kaksi orjaa näkivät heidät, mutta valkoiset viitat peittivät karvaisten apinoiden ja niiden kookkaan johtajan vartalot niin, etteivät ohi kulkijat osanneet epäillä mitään, kun näkivät heidän istuvan kyyryssä kuin keskusteluun syventyneenä. Nyt he hakeutuivat teltan taakse. Sisäpuolella Ahmetjek keskusteli apulaistensa kanssa. Tarzan kuunteli ulkopuolella. 17. luku. Jane kuoleman vaarassa. Kauhistuneena luutnantti Albert Weeper ajatteli kohtaloa, joka odottaisi häntä Addis Abebassa. Ja hän yritti keksiä pakomahdollisuutta. Mutta sen jälkeen, kun Mugambi oli päässyt livahtamaan valppailta abessinialaisilta, nämä vartioivat Weeperia entistä tarkemmin, ettei hän seuraisi mustan esimerkkiä. Weeper harkitsi mahdollisuutta tarjota Abdul Mourakille lahjuksia pussin sisällöstä, mutta peläten, että johtaja vaatisi kaikki jalokivet hänen vapauttamisestaan, belgialainen kitsaudessaan etsi parempaa ratkaisua pulmaansa. Silloin hänen mieleensä juolahti toinen mahdollisuus. Jos se onnistuisi, jalokivet jäisivät vielä hänelle, vaikka hän tyydyttäisikin abessinialaisen ahneuden uskottelemalla tälle, että hän jo oli antanut kaiken, minkä voisi antaa. Niinpä Weeper pari päivää Mugambin katoamisen jälkeen pyysi päästä Abdul Mourakin puheelle. Kun belgialainen astui vangitsijansa eteen, tämän synkkä ilme ei ollut omiaan kohentamaan Weeperin toiveita, mutta hän rohkaisi mielensä muistelemalla ihmisen suurta heikkoutta. Taipumattominkin luonne kallistaa korvansa lupauksille rikkaudesta. Abdul Mourak katseli häntä vihaisen näköisenä.
Mitä te haluatte? Hän kysyi. Vapauteni, vastasi Viper. Että kehtaattekin vaivata minua asialla, joka on selvä typerimmällekin miehelle, abessinialainen tiuskahti tiivallisesti. Voin maksaa siitä, Viper sanoi. Abdul Morakilta pääsi röhönauru. Maksaa siitä. Millä? Noilla ryysyillä, jotka teillä on yllänne. Onko teillä kenties 500 000 norsunluuta takkine alla? Ulos täältä senkin typerys. Annan piestä teidät, jos vaivaatte minua vielä. Mutta Viper piti puoliaan. Hänen vapautensa ja kenties henkensäkin riippui taivuttelun menestyksestä. Kuunnelkaas minua, hän pyysi. Voin antaa teille niin paljon kultaa kuin 10 miestä jaksaa kantaa, jos lupaatte viedä minut turvaan lähimpään englantilaiseen siirtokuntaan. Niin paljon kultaa kuin 10 miestä jaksaa kantaa, toisti Abdul Mourak. Olette hullu. Missä teillä olisi niin paljon kultaa? Tiedän kätköpaikan. Opastan teidät sinne, jos lupaatte. Riittääkö teille 10 kantamusta? Abdul Mourak ei nauratunut enää. Hän katseli belgialaista tutkivasti. Mies vaikutti kieltämättä tervejärkiseltä, mutta 10 kantamusta kultaa. Ajatus tuntui kerrassaan mahdottomalta. Abessinialainen oli hetken aikaa vaiti. Hän mietti. Entä jos lupaan, kuinka kaukana kulta on? Runsaan viikon matkan päässä täältä etelään. Tajuatteko, mikä rangaistuksenne on oleva, ellei kulta löydy sieltä, missä väitätte sen olevan? Olen valmis kuolemaan, ellei se ole siellä. Näin omin silmin, kun se kätkettiin sinne, ja sitä ei ole 10, vaan peräti 50 miehen kantamusta. Saatte pitää kaiken, jos lupaatte viedä minut turvaan englantilaisten suojelukseen. Panetteko todella henkenne pantiksi kullan löytymiselle? Viipe nyökkäsi myöntävästi. Hyvä on. Lupaan päästää teidät vapaaksi, vaikka siellä olisi vain 5 kantamusta kultaa, mutta pidän teidät vankinani, kunnes kulta on hallussani. Sovitaan näin. Lähdetäänkö huomenna? Abdul Mourak nyökkäsi ja belgialainen palasi vartioittensa luo. Seuraavana päivänä abessinialaiset sotilaat hämmästyivät käskyä, joka muutti heidän kulkusuuntansa koillisesta etelään. Niinpä sattui, että samana yönä, jolloin Tartsan 2 apinan kanssa tunkeutui rosvojen kylään, abessinialaiset olivat leiriytyneet muutaman mailin päähän siitä itään. Kun Viper uneksi vapaudesta ja rajattomista nautinnoista, joita varastetun pussin sisältämä omaisuus tarjoasi hänelle, ja Abdul Mourak makasi valveilla ahneutensa pauloissa ajatellen 50 kantamusta kultaa, jotka löytyisivät vain muutaman päivän matkan päästä täältä etelään, Ahmed Sek käski apulaisiaan kokoamaan taistelu- ja kantajajoukon, jonka oli määrä aamulla lähteä Lordi Greystockin tilan raunioille noutamaan satumaista aarretta, jonka kätkemisestä Viipe Luopio oli kertonut hänelle. Ahmedin jaellessa käskyjä teltassa oleville apulaisilleen hiljainen kuuntelija kyyristyi ulkopuolella odottaen sopivaa tilaisuutta mennä sisään etsimään kadonnutta pussia ja kauniita kiviä, joihin oli ihastunut. Lopulta Ahmed Chekin tummaihoiset toverit poistuivat teltasta. Päällikkö poistui niiden mukana polttaakseen piipullisen tupakkaa naapurinsa kanssa. Silkkinen teltta jäi vartioimatta. Miehet olivat tuskin poistuneet teltasta, kun veitsen terä työnnettiin takaseinän kankaan läpi noin 6 jalan korkeudelta maasta luettuna. Nopea viilto alaspäin avasi pääsytien ulkopuolella odottaville. Apinamies astui telttaan ja aivan hänen kannoillaan tuli Kookas Shulk, mutta taklat ei tullut heidän perässään. Se kääntyi ja livahti pimeän turvin majan luo, missä sen eläimellistä viettiä herättänyt naaras makasi lujasti sidottuna. Vartijat istuivat kyykyssä oven edessä ja keskustelivat hiljaa. Majassa nuori nainen makasi likaisella matolla epätoivoisena ja alistuvaisena mihin kohtaloon tahansa, kunnes hänelle tarjoutui tilaisuus turvautua siihen ainoaan keinoon, joka häämötti eräänä kaukaisena mahdollisuutena, näihin asti inhottavalta tuntunut itsemurhan mahdollisuus. Hiipien hiljaa vartioita kohti
Valkovittainen hahmo saapui majan varjoihin. Vähäisen älynsä vuoksi apina ei osannut käyttää hyväkseen valepukunsa suomaa etua. Vaikka se olisi voinut mennä rohkeasti vartijoiden luo, se mieluummin hiipi niiden kimppuun salaa takapäin. Nyt se kurkisti majan nurkan taakse. Vartijat olivat vain muutaman askeleen päässä, mutta apina ei uskaltanut näyttäytyä edes silmänräpäyksen verran. Se pelkäsi ja vihasi ukkoskeppejä, joita tarmanganit osasivat käyttää tuhoisin seurauksin. Hyökkäykseen täytyy löytyä muita turvallisempia keinoja. Taklat toivoi, että lähettyvillä olisi ollut puu, jonka oksilta se olisi voinut hypätä pahaa avistamattomien uhrien kimppuun. Mutta vaikka siinä ei ollutkaan puuta, tämä ajatus antoi sille hyvän idean. Majan räystää reuna oli suoraan vartijoiden yläpuolella. Räystäältä taklat saattoi yllättäen hypätä tarmanganien kimppuun. Valtavien leukojen nopea puraisu tekisi selvän toisesta, ennen kuin toinen aavisti, että heidän kimppuunsa oli hyökätty. Nopeassa jatkossa toinenkin vartija olisi helppo saalis voimakkaalle, ketterelle ja äkäiselle hyökkäjälle. Taklat perääntyi muutaman askeleen majan taakse. Keskittyi voiman ponnistukseen ja syöksyi nopeasti eteenpäin ja ponkaisi korkealle. Apina jysähti katolle suoraan majan takaseinän kohdalla ja rakennelma kesti, koska sillä oli tukenaan alapuolella oleva seinä. Mutta kun apina kiipesi ylemmäksi, katto notkui, oljet pettivät ja iso ihmisapina putosi katon läpi majaan. Vartijoiden kuullessa katon kannatin seipäiden katkeavan, he ponnahtivat pystyyn ja riensivät majaan. Jane yritti kierrättää alta pois, kun valtava otus tupsahti lattialle niin lähelle häntä, että yksi vaatteen helma jäi otuksen jalan alle. Tuntiessaan liikettä vierellään, apina kumartui sieppaamaan tytön vahvaan kainaloonsa. Burnussi verhosi karvaisen vartalon, joten Jane luuli, että ihmiskäsi piteli häntä. Mitä synkimmän masennustilan jälkeen hänen rinnassaan heräsi suuri toivo, että hän vihdoinkin oli pelastajan käsissä. Molemmat vartijat olivat nyt majassa, mutta he empivät, koska he eivät tienneet häiriön syytä. Silmistä ei ollut mitään apua, sillä ne eivät olleet vielä tottuneet majan pimeyteen. Vartijat eivät myöskään kuulleet ainoatakaan ääntä, sillä apina seisoi hiljaa paikallaan odotelleni miesten hyökkäystä. Kun taklat huomasi, että ne eivät lähestyneet, ja kun se tajusi jäävänsä taistelussa alakynteen kainalossaan olevan naaraan vuoksi, se päätti yrittää karkuun äkkirynnäköllä. Painaen päänsä alas, apina syöksyi suoraan päin molempia vartijoita, jotka seisoivat oviaukossa. Taklatin leveiden hartioiden töytäisy lennätti miehet selälleen. Apina katosi ennen kuin vartijat ennättivät kömpiä pystyyn. Pysytellen majoiden varjossa, se riensi kylän läpi paaluaidalle. Pelastajan nopeus ja voima hämmästytti Janeä. Oliko mahdollista, että Tarzan oli selviytynyt hengissä arabien ampumista luodesta? Koko viidakossa ei ollut ketään toista, joka olisi jaksanut kantaa täysikasvuista naista näin kevyesti. Jane lausui Tarzanin nimen, mutta ei saanut vastausta. Silti hän ei luopunut toivosta. Paaluaidan luona apina ei pysähtynyt empimään. Yhdellä ainoalla valtavalla harppauksella se pääsi aidan päälle. Seisoi siinä silmänräpäyksen ajan, ennen kuin se pudottautui maahan toiselle puolelle. Nyt Jane oli melkein varma siitä, että hän oli turvallisesti miehensä sylissä, ja kun apina kiipesi puuhun ja kantoi hänet nopeasti viidakon läpi, kuten Tarzan oli tehnyt ennen muinoin, usko muuttui vakaumukseksi. Pelastaja pysähtyi ja laski Janein maahan pienelle kuutamon valaisemalle metsäaukalle noin mailin päässä rosvojen leiristä. Jane hämmästeli pelastajansa kovakouraisuutta, mutta hän ei vieläkään epäillyt mitään. Hän lausui jälleen Tarzanin nimen, ja juuri silloin apina kimpaantuneena tarmanganien hankaliin vaatteisiin vapautti itsensä viitasta. Nyt kauhistunut nainen näki valtavan ihmisapinan inottavat kasvot ja karvaisen vartalon. Jane kirkaisi surkeasti kauhusta ja pyörtyi. Lähettyvillä olevassa pensaikossa piileskelevä nälkäinen numaleijona katseli heitä vesikielellä. Astuttuaan Ahmed Chekin telttaan, Tarzan tutki sen läpikotaisin. Hän repi hajalle vuoteen, tyhjensi laatikot ja pussit lattialle. Hän tutki kaiken, johon hänen silmänsä osuivat, eikä yksikään esine rosvopäällikön teltassa välttynyt niiden terävältä katselta.
mutta hänen vaivojaan ei palkittu pussilla eikä kauniilla kivillä. Kun Tartsan lopulta oli varmistunut siitä, ettei hänen omaisuutensa ollut Ahmetshekin tavaroiden joukossa, ellei päällikkö sattumalta kantanut sitä mukanaan. Hän päätti ensin ottaa haltuunsa naaraan ennen kuin jatkaisi pussin etsimistä. Kehotettuaan Chulkia käden liikkeellä seuraamaan itseään, hän poistui teltasta samaa tietä, jota oli tullut, ja meni rohkeasti kynän läpi suoraan siihen majaan, missä Jane piti olla vankina. Hämmästyksekseen Tartsan huomasi, että taklat oli kadonnut. Hän oli arvellut tämän odottavan Ahmetshekin teltan ulkopuolella. Mutta hän oli tottunut siihen, ettei apinoihin ollut luottamista, eikä ollut lainkaan huolestunut Juron toverinsa tämänkertaisesta poistumisesta. Tartsanille oli yhden tekevää, minne taklat oli mennyt niin kauan kuin se tottelemattomuudesta ei ollut haittaa. Apinamies lähestyi majaa ja huomasi, että oven eteen oli kokoontunut ihmisjoukko, joka oli kovin kiihtynyt. Koska hän pelkäsi, että Shulkin valepuku ei tarjoaisi apinalle riittävää suojaa noin monelta katselta, hän käski Shulkin mennä kylän toiseen päähän odottamaan häntä. Kun Shulk löllärsi tiehensä pysytellen koko ajan varjoissa, Tartsa meni rohkeasti majan eteen kokoontuneiden kiihtyneiden arabien ja mustien luo. Hän tahtoi päästä selville Hammingin syystä ja innoissaan unohti, että tässä joukossa hän oli ainoa, joka kantoi keihästä, jousta ja nuolia, joiden vuoksi hän herättäisi huomiota ja epäluuloja. Tunkeutuessaan joukon läpi hän oli jo saapumaisillaan oven suulle, kun yksi arabeista laski kätensä hänen olkapäälleen ja huudahti. Kuka tässä? Samalla hän nosti apinamiehen kasvoja varjostavan hupun. Villin elämänsä aikana apinain Tartsan ei ollut koskaan pysähtynyt väittelemään vihollisen kanssa. Alkeellinen itsesäilytysvaisto hyväksyi monenlaisia keinoja ja kepposia, mutta sanaharkka ei kuulunut niihin, eikä Tartsan kuluttanut kallista aikaa todistaakseen rosvoille, ettei hän ollut susilampaan vaatteissa. Hän kävi paljastansa kurkkuun heti, kun sanat olivat päässeet miehen huulilta. Heiluttaen miestä puolelta toiselle hän lakaisi tieltään ne, jotka olisivat joukolla käyneet hänen kimppuunsa. Käyttäen miestä moukarina, Tartsan nopeasti raivasi itselleen tietä ovelle, ja hetken kuluttua hän oli majassa. Pikainen tarkastus osoitti sen tyhjäksi. Hänen hajuaistinsa erotti taklatin vainun. Tartsan murahti hiljaa ja pahaenteisesti. Ne, jotka työntyivät sisään vangitsemaan häntä, perääntyivät kuullessaan tuon hurjan ja eläimellisen taisteluhaasteen. He katselivat toisiaan hämmästyneenä ja ymmällään. Mies oli mennyt majaan yksi, mutta kuitenkin he kuulivat, että siellä oli villi petoeläin. Mitäs se merkitsi? Oliko leijona tai leobardi livahtanut majaan vartijoiden tietämättä? Tartsanin valppaat silmät havaitsivat katossa olevan aukon, josta taklat oli pudonnut majaan. Hän arvasi, että apina oli joko tullut tai poistunut sitä kautta, ja arabien vielä empiessä ulkopuolella hän loikkasi kissamaisen pehmeästi ylöspäin, sai otteen seinän ja katon rajasta, hivuttautui ylös katolle ja sieltä edelleen alas majan taakse. Kun arabit viimein rohkaisivat mielensä ja uskalsivat mennä majaan, ammuttuaan kuitenkin sitä ennen useita laukauksia seinien läpi, he totesivat, että maja oli tyhjä. Samaan aikaan Tartsan etsi Shulkia kylän toisesta päästä, mutta apinaa ei näkynyt missään. Julmistunut Tartsan kiipesi aidan yli ja katosi viidakon pimentoihin. Häneltä oli ryöstetty naaras. Toverit olivat hylänneet hänet, eikä hänellä ollut aavistustakaan siitä, mistä etsiä kiviä sisältävää pussiansa. Tartsan ei voinut yrittää etsiä sitä nyt, sillä olisi itsemurha jäädä arabien hälytystilassa olevaan leiriin. Poistuessaan leiristä apinamies oli kadottanut karanneen taklatin jäljet, ja nyt hän kiersi kaukaa viidakon läpi löytääkseen jälleen. Shulk oli pysynyt paikallaan, kunnes arabien huudot ja laukaukset olivat täyttäneet sen yksinkertaisen sielun kauhulla, sillä kaikkein eniten apinat pelkäävät tarmanganien ukkoskeppejä. Shulk oli kiivennyt ketterästi aidan päälle. Siinä touhussa viitta oli repeytynyt ja apina oli kiukusta muristen painut viidakon pimentoihin. Tartsan liikkui nopeasti etsiessään viidakosta jälkiä taklatista ja naarasta. Hieman edempänä kuutamoisella aukealla iso apina kumartui katselemaan maassa makaavaa naarasta, jota Tartsan etsi.